Suomessa on niin kaunis miehen etunimi kuin Aulis. Minullakin oli vanhempi veli nimeltä Aulis. Niin ollaan nyt Auliita palvelemaan toisiamme. Pestään toistemme jalat. Eikä puhuta mitään pahaa kenestäkään. On tämmöinen sananparsi, joka on auttanut minua monena päivänä. Ken vaivojansa valittaa, on vaivojensa vanki. Ei vapautta kenkään saa, jos itse sit ei hanki. Siis meidän ei pidä jäädä vaivojemme vangiksi, vaan meidän pitää ruveta ponnistelemaan. Mutta me emme ponnistele pelastuaksemme. Minkä tähden me ponnistelemme? Koska Jeesus on pelastanut meidät, niin me ponnistelemme ja hymiskelemme ja nostamme pyhät kädet ylös. Ja riemuitsemme, että meillä on semmoinen Herra, Jeesus, jonka valtakunta pysyy ja kestää loppuun asti. Ylistetty olkoon nimesi. Kiitos Jeesus sinulle. Hyppykää tekin siellä ja iloitkaa. Oi kuule niin. Ja kuule tähän ilon päälle aterialla pitää panna sitten. Se on ilon kyyneleitä. Ne saavat vuotaa, nuo ilon kyyneleet. Ne saavat vuotaa. Mutta meillä on ilo. Tämä valtakunta pysyy, jonka kuninkaana on Jeesus. Se voittaa ja ajatellaan nyt, että Jeesus ristillä riippuessaan vielä sanoi, että äiti, katso poikasi. Ja minä kyökkäsin Johanneksen poika, katso äitisi. Ja siitä lähtien otti Johannes Jeesuksen äidin kotiin hoitaakseen häntä loppuun asti. Näin tahdomme me tehdä mekin. Voi kiitos Jeesus, ihmeellinen olet. Ylistetty olkoon nimesi. Ja nyt siellä te hoidatte toinen toisianne ja jäätte hoitamaan. Tämä on se, mikä meidän Jumalan palvelussa puuttuu. Mutta nyt me otamme arkipäivänä. Ei tarvitse olla Jumalan palvelus, vaan nyt on arkilauantai. Nyt me hoidamme toisiamme. Kiitos Jeesus. Amen. Kyllä. Olipa ihana päivä. Voi, minä olen kokenut sitä.